Mikä on THL:n rooli sote-tietopohjan kehittämisessä? THL:n rooli on todella merkittävä, koska meillähän on täällä vaikka mitä tietokantaa, rekisteriä, tilastoa ja muuta, jota voidaan hyödyntää maakuntien uudessa suunnittelutyössä ja myöskin auttaa valtiota, ministeriöitä tässä asiassa ja toivottavasti vielä loppukäyttäjääkin loppumetreillä, kun saadaan työ valmiiksi. No, millä keinoin THL varmistaa, että sote-tietopohjatyö palvelee nyt myös maakuntien tarpeita? Tässä on tärkeintä se, että me ollaan asiakaslähtöisiä ja meillä on iso haaste siinä löytää ne oikeat tiedot oikealle kullekin taholle. Ja tässä tietenkin käytetään tukena itse asiakkaita, eli katsotaan ja varmistetaan asiaa sitä kautta ja sitten tuotetaan myöskin tuohon arviointiin sopivaa materiaalia, mutta katsoisin, se on yhdessä hyvä tehdä. No, millaisia tietoja THL:llä on nyt jo tarjota maakuntavalmistelijoille tämän sote-tietopohjatyön tueksi? Kuten jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin onhan meillä jo valtava määrä. On Sotkanettia, TEA-viisaria, hyvinvointikompassia, erilaisia rekisteritietoja CVD-asioista ja vaikka mitä. Tämä kaikki plus sitten totta kai muiden sidosryhmien työ pitää tehdä näkyväksi ja sitä olemme täällä tulossa tekemään sote-tiedolla johtamiseen.